Aulikki Oksasen Suomi, Suomi. Suomi, Suomi, veden pirstoma synnyi maani. Miten katselet minua järvisilmilläsi? Kuulaassa, kuulaassa yössä yhä vaeltaa lumottu valo ulapalta ulapalle, ääriään tunnustamatta. Sydän kulkee vaiti, syvän kirkkauden halki. Taivas kahlaa rantavesissä, alasti ja ehdoitta kuin kaunein nuoruus. Mitä etsit väsymättä, sinä sammaton valo? Kansani sieluako, talvien kohmettamaa? Vai tulitko vihittäväksi rantojen tulien kanssa, vannomaan uskollisuutta elämän rohkeudelle? Suomi, Suomi, veden pirstoma synnyinmaani. Miten katselit minua järvisilmilläsi, joka on syntynyt, kasvanut täällä, joka on tuntenut, tehnyt työtä, joka on katsonut syvälle hien ja huurteen historiaan. Se on lähtevä taistellen ihmisyyden äärettömään matkaan. Se on vastaava sinun katseeseesi, sinun järvisilmiesi katseeseen. Se on pyyhkivä sinun kyyneleesi, sinun järvisilmiesi kyyneleet. Se on vastaava. Se on vastaava sinun järvisilmiesi katseeseen. Kiitos.